keikan jossain puolivälissä hänet oli kuljetettu lavan alle, ilmeisesti pantavaksi. Tarkoitus oli, että hän harrastaisi siinä kesken sen keikan jonkun tauon aikana Lindemanin kanssa seksiä. Hän oli kieltäytynyt ja Lindeman oli tästä sitten pahoittanut mielensä. Tällaista en ole kuullutkaan, että tämä oli nyt nimenomaan tämä konsepti, että lavan alla. Se oli näissä nimittäin näissä lehtijutuissa tosiaan tämä, että jopa kesken keikan. Mä ajattelin, että se on kyllä niin kuin rivakkaa toimintaa. Että mä ymmärrän, että Antti Tuisku vaihtaa niin kuin kostyymin 7 kertaa keikan aikana. Mutta se, että sä ehdit 0-100 tossa ajassa, niin se on kova juttu.